Kyllä mä oon siis kannattanut kansalaistottelemattomuutta, siis lepakon valtausta, ja varmaan musta oli ihan hienoa, että jotkut oli Koijärvellä, vaikka mä en ollut siellä. Mutta silloin, ja se ei varmaan näyttänyt silloisista vallanpitäjistä kauhean niin kuin kivalta ja tämmöiseltä sivilisoituneelta puuhalta, mutta siinä oli ehkä semmoinen yksi ero osaan tämän päivän aktivismista ja semmoisesta niin kuin kriittisestä toiminnasta, että se tehtiin omilla kasvoilla. Siellä ei niin kuin menty feikki-identiteettien taakse, vaan kyllä lepakos oli ihan omalla naamalla niin kuin valtaamassa ja päivystämässä niin kuin erilaiset hesalaiset ja lähiseudun nuoret. Ja Koijärvellä oli kahleissa niin kuin identifioitavissa olevat ihmiset. Ja nyt me tehdään niin kuin paljon, tai me hyväksytään se, että paljon voi tehdä nimettömyyden verhon takaa sosiaalisessa mediassa tai naamioituneena mielenosoituksessa tai jotain tällaista, että se on musta muuttunut, että tämmöinen subjektius, että minä tässä vaadin sulta tällaista asiaa näillä kasvoilla ja sillä oikeudella, että mä oon kansalainen, niin se on jotenkin niin kuin huonommassa hapessa. Ja mä oon ehkä liian vanha, mutta mun on niin kuin vaikea välillä sitä ymmärtää ja ihan aina mä en sitä hyväksykään, koska mä jotenkin ajattelen, että demokratia lähtee kansalaisuudesta, siitä, että me ollaan ihmisinä ja henkilöinä, mielipiteinemme ja arvoinemme ja asenteidemme valmiita käymään dialogia toisella tavalla ajattelevien kanssa, ja sitten me sillä sananvallan voimalla etsitään se yhteinen kompromissi sen sijaan, että me vedetään toisiamme turpaa.